Mitä tapahtui tuossa tilanteessa? En tiedä, kovaa meni reunakiven yli. Ja löi aika kovaa niskansakin kyllä, koska auto löysi niin terävästi pystyyn. Ja peli on selvä. Toivottavasti ei satuttanut selkäänsä. No ei näytä ilmeiseltä, että siinä olisi tapahtunut, mutta menikö jarrutuksessa jotain rikki? No näytti siltä, koska hän tuli niin kovaa, että ei kyllä näyttänyt niin kuin siltä, että se olisi voinut olla virhe. Ohjaaja pääsi kyllä miljoonan taalan paikalle suoraan, mutta nyt tulee hidastettuna. Ajo reuna kiven yli. Oli hyvä tuuri, ettei auto... Mutta siinä ei hänellä ollut jarrutusta ollenkaan. Se tuli aivan täysillä tuolta.